Hyvät ihmiset, hyvät Eva Biaudet'n tukijat, tervetuloa tänne kampanjatoimistoon, jossa meillä on 2 komeaa, ihanaa, kertakaikkisen kokenutta, älykästä, nyt mä keksin enää enemmän adjektiiveja, tulisi vaikka kuinka. Lenita Airisto, käsite suomalaisessa yritysmaailmassa, ja Eva Biaudet, käsite politiikassa. Oikein paljon tervetuloa teille myös, hyvät ihmiset, jotka olette tulleet tänne kampanjatoimistoon paikalle. Meillä on edessä hyvin mielenkiintoinen keskustelu ajankohtaisista asioista, ja nämä naiset ovat tunnettuja siitä, että he eivät sanojaan säästele silloin, kun pitää puhua suoraan. Gott folk, välkomna till Evas kampanjbyrå. Vi har 2 alldeles härliga damer här bakom mig. Den ena, Lenita Airisto, är ett begrepp i den finländska företagsvärlden, och förstås Eva Biaudet, vår presidentkandidat, som är ett begrepp i politiken. Vi ska prata om saker som faktiskt angår oss alla här i Finland, och det ska bli jätteintressant. Och vi tar också frågor från publiken, så att det är fritt fram att fråga också under diskussionen. Man behöver inte vänta tills det är slut och sen tar man frågor. Siis yleisö saa kysyä ihan millä kielellä haluaa. Evalta sujuu myös sitten ranska ja saksa. Osallistua keskusteluun myös tässä ihan kesken kaiken. Ei tarvitse jäädä odottamaan millään tavalla. Toivotan vielä kerran teidät kaikki siellä tietokoneen äärellä tervetulleeksi ja sitten teidät täällä. Välkomna, och nu börjar vi. Eva får första ordet. Jag tänkte faktiskt ge första ordet till Lenita Airisto. För en gångs skull. Ja, för en gångs skull. Jo, jag har ju röstat dig varje gång du har ställt upp. Ja vuosi sitten tapasimme Eva Biaudet'n kanssa Strauss-konsertissa. Ja heti paikalla kun näin sinut, niin kysyin, että no niin, kai sä oot mukana eduskuntavaaleissa, että viimeksi oli vaikeaa löytää, että ketä äänestää. Ja sä sanoit, että ei, että minulla on nyt tämmöinen oma projekti, uusi, vähemmistövaltuutettu. Kyllä. Ja tapoihini kuuluu, että hoidan asiat loppuun. Ja mä sanoin, että no okei, hyvä, että sitten suoraan presidentinvaaleihin. Ja muistan, miten siinä ympärillä olevat ihmisetkin katsoivat heti, että ai jaha, presidentinvaaleihin. Ja tässä me nyt ollaan. Niin, tiesit aika hyvin. Niin, ennen minua. Aivan, mä oon yleensä aina ollut tärkeissä asioissa vähän aikaani edellä. Että totta kai myöskin tässä. Mutta sanopas Eeva, minkä takia meidän naisten pitäisi äänestää nainen presidentiksi? Mikä on se lisäarvo, jonka nainen tuo? Mulle se on vähän hämärtynyt viime aikoina, että viime eduskuntavaaleissa äänestin miestä. Ja johtui siitä, että naispoliitikot aina kansanedustajista presidenttiin, niin kun naiset houkutellaan äänestämään heitä, mutta sitten kun he saavat mandaattinsa ja pääsevät eduskuntaan tai ministeriksi tai presidentiksi, niin heistä tulee vaan hyviä jätkiä. Ja ne hoitaa näitä isojen poikien asioita. Ja naiset siinä unohtuu. Ja se on ottanut oikein, mä oon vetänyt herneet nenään tästä asiasta. Ja viimeksi äänestin Pertti Salolaista, koska hän ei ole sovinisti. Niin sanopas nyt. Minkä takia meidän naisten pitäisi antaa tämä ainukainen äänemme sinulle? Sen vuoksi, Lenita, että minulle tasa-arvokysymykset ovat erittäin tärkeitä. Ja näen, että ne itse asiassa ovat aivan keskeisessä asemassa myöskin monen muun kuin suoraan tasa-arvokysymyksen. Siis monessa muussakin asiassa, jossa pitää ratkaista esimerkiksi rauhan kysymyksiä tai ilmastopolitiikkaa, niin itse asiassa, tai maailman köyhyysongelmia, puhumattakaan Suomen taloudelle menestyksestä, niin itse asiassa naisten asema ja naisten menestyminen ja naisten osallistuminen on ihan keskeinen asia. Ja jotta naiset vois osallistua sekä täällä Suomessa, mutta tietenkin myöskin muualla maailmalla, niin täytyy määrätietoisesti lähteä muuttamaan asioita niin, että naiset ovat mukana, että naiset nostetaan esille, että naisia ehdotetaan
korkeisiin virkoihin, vaikka YK:hon, tai sitten, että pohditaan sitä, että miten yrityksissä voidaan rekrytoida myös naisia johtaville paikoille. Elinkeinoelämän valtuuskuntahan teki sellaisen tutkimuksen yrityksistä ja itse asiassa tuli siihen tulokseen, että on olemassa viisaita yrityksiä, jotka menestyy muita paremmin. Ja heillä oli yhteistä se, että heillä oli naisia johtotehtävissä. Ja tutkijat sanovat itse asiassa, että vaikka olisi ollut kiva ajatella, että naiset ovat niin paljon fiksumpia niin, että sen takia menestyvät, mutta se syy ei ollut siinä, vaan syy oli, että nämä yritykset olivat ymmärtäneet ja oivaltaneet, että tarvitaan monenlaista osaamista. Että tarvitaan sekä naisten että miesten osaamista ja kokemuksia tässä maailmassa, joka on niin monimutkainen, jotta voisi elää sen mukaan ja menestyä ja vaurastua. Ja siinä mielessä he ovat viisaita yrityksiä. Ja ihan samalla tavalla olen vakuuttunut siitä, että meidän täytyy tehdä ratkaisuja, jotka edistää naisten mukanaoloa sekä työelämässä että jakaa vastuuta enemmän perheestä, mutta myös sitten, joka rikkoo lasikattoa. Ensinnäkin niin se, että miehet äänestää miehiä ja pitää yhtä, niin siihenhän on ihan selvä syy. Sen takia, että nämä miehet palkitsee sitten nämä. Mutta naiset eivät tee sitä. Niin. Naiset eivät palkitse äänestäjiänsä ja kannattajiansa. Ja sen takia monta kertaa naiset ajattelevat, että mitä mä nyt rupean äänestämään. Että naiset sitten, ja se ei enää nykynaisille myöskään riitä, että meillä on nainen korkeassa asemassa. Vaan hänen täytyy sitten olla joko poikkeuksellinen kyky, joka osoittaa kansalle, että nainen on briljantti. Tai sitten hänen täytyy olla feministi niin, että hän auttaa muita naisia mukaan. Mutta jos ei hän ole kumpaakaan, niin sitten hän on floppi. Niin. Ainakin semmoista ei kannata äänestää. Ei. Mutta ei näitä floppeja ikävä kyllä on. Niin. Mutta mä luulen, että siinäkin on oma osaamisen, että näkee, miten yhteiskunta rakentuu. Että itse asiassa Suomihan on siinä mielessä menestystarina. Jos katsomme niin kuin taaksepäin historiassa, niin Suomen taloudellinen vauraus on rakentunut sille, että naiset ovat olleet mukana. Että vaikka meillä ei olekaan kaikkea vielä täydellisesti, niin silti Suomessa on enemmän kuin muualla maailmassa on laskettu, että naisten voimavarat ovat olleet mukana. Ja me olemme järjestäneet sitten sekä koulua että päiväkotia niin, että naiset ovat pystyneet sitten rakentamaan elämäänsä niin, että ovat olleet mukana työelämässä. Ja politiikassakin naiset ovat olleet aika vahvasti ja rakentaneet sitten näitä eri tukiverkostoja, jotka tukee sitä, että voi esimerkiksi yhdistää perheen ja työn, jos haluaa, ja että on ihan hyväksyttävää, että valitaan naisjohtaja. Et toistaiseksi ei tarpeeksi paljon, mutta silti se on ollut Suomen menestymisen tae mielestäni. Jos ajatellaan köyhyyttä, niin siellä naiset on enemmistönä. Ja myöskin väkivaltaa, niin väkivallan kohteena naiset on enemmistönä. Ja jos ajatellaan niin kuin arvojohtajuutta niin, presidentin kautta, niin kyllä minua on hämmästyttänyt se, että tänä päivänäkin, kun istumme tässä, niin jälleen on uskomaton ja järkyttävä tämmöinen perheväkivallan tilanne tapahtunut. Ja kun odottaisi, että presidentti, joka on arvojohtaja, niin eikö lähisuhdeväkivalta, perheväkivalta, naisen turvallisuus, naiseen kohdistuvat siis hirveät asiat, eikö ne kuulu arvojohtajalle? Eikö presidentti pitäisi tulla tässä esille? Tulisitko sinä? Tulisin ilman muuta. Ja mitä sä sanoisit? Että tämä ei ole hyväksyttävää. Meidän kaikkien täytyy tehdä selväksi, että emme hyväksy minkäänlaista väkivaltaa tai syrjintää, joka kohdistuu naisiin. Ei tietenkään joka kohdistuu kenenkään, mutta aivan erityisesti, että naiset ovat alttiita perheissä tapahtuvaan väkivaltaan, joka ei näy. Ja se on sen vuoksi niin vaikeaa, koska monesti naiset vielä rakastavatkin näitä miehiä, jotka syyllistyvät jotka tekevät sitä väkivaltaa, ja on hyvin vaikea pistää heidät niin kuin syytteeseen tai käydä poliisin kanssa puheille. On tärkeää, että sitten muut pystyy tulemaan vastaan, että oikeasti nainen tietää, että hän saa apua, mutta ehkä myös, että se mies saa apua.
naiset Niin. eivät mielellään Että tässä vain meillä- syytä, he haluavat myöskin sitten miehilleen apua. Joo, tässä meillä on joku omituinen puute meidän lainsäädännössä, että poliisi tutkii vasta sitten, kun on verta lattialla. Että minkä takia ei voida tehdä niin kuin ennakoida asioita. Useat näistäkin tilanteista, että siinäkin, vaikka presidentti ei puutu lainsäädäntöön, niin hän voi kuitenkin osoittaa, että tässä on hyvät ihmiset. Että kun mä ajattelen, että me on pieni kansa täällä pohjoisessa ja joka päivä on melkein tällaisia hirveitä tapahtumia, niin onhan se prosentuaalisesti aivan uskomaton asia. Totta. Ja siitä vaan uutisoidaan ja ihmiset nyökkää, että taas on verta lattialla. Meillähän on ollut tällainen vanha turvakotijärjestelmä, mutta pelkään, että se on jollain tavalla vähän rapautumassa ja olen itse Helsingin turvakotiyhdistyksen hallituksessa ja tällä hetkellä en kovin aktiivisesti, mutta joka tapauksessa ja kyllä siellä tarvittaisiin paljon enemmän voimavaroja, jotta nämä paikat voivat olla, ensinnäkin että paikkoja on riittävästi, koska on tietenkin tärkeää, että nainen voi koska vaan lähteä. Aivan. Ei tarvitse varoittaa. Niin, ja että hän voi silloin, kun hän huomaa, että nyt on uhkaava tilanne, että hän tietää, että hänellä on olemassa joku paikka. Mutta myös niin, että ne paikat on sellaisia jotka herättää turvallisuutta, että ei ole sellainen tunne, että joutuu esimerkiksi niin kuin melkein selliin, vaan että oikeasti esimerkiksi jos on lapsi mukana, niin täytyy saada toipua siitä hirveästä traumasta, joka se pelkotilanne aiheuttaa. Että on ihan välttämätöntä, että me turvaamme, että näitä turvakoteja on riittävästi koko maassa. Toinen asia, mikä jollain tavalla toivoisin, että maan äiti suhtautuisi vakavasti ja ottaisi sen esiin, on tietysti ihmiskauppa. Ja tämä ihmiskauppa on sellainen asia, että meillä mediassa ei oikein käsitetä. Ja taas poliisi oli televisioruudussa tässä pari päivää sitten ja kun puhuttiin, että eräässä tilanteessa, että onko ihmiskauppaa esimerkiksi, kun puhumme Romaniasta tulevista köyhistä ihmisistä, jotka pyrkivät elättämään itsensä kerjäämällä, niin poliisi sanoi, että me olemme nyt tässä vähän, kun emme ole saaneet oikein selvää, niin me olemme lopettaneet tutkimuksen. Niin mitä mieltä sä olet? Mitä mieltä sinä olisit presidenttinä, kun kuulisit tämän televisiossa? Niin löysitkö nyrkkiä pöytään ja sanoit, hei pojat? Tämä on todella tärkeä asia, koska olen tietenkin vähemmistövaltuutettuna ollut myös kansallinen ihmiskaupparaportoija. Siinä mielessä minun velvollisuuteni on ollut raportoida eduskunnalle tilanteesta Suomessa ja myöskin sitten pyrkiä tukemaan poliisia ja muitakin viranomaisia parantamaan ihmiskaupan vastaista työtä. Ja poliisin kanssa vähemmistövaltuutettu on pyrkinyt tekemään läheisesti yhteistyötä, jotta he paremmin tunnistaisi tilanteen. No, valitettavasti vielä ei voi sanoa, että tunnistaa riittävästi. Parannusta on tapahtunut, mutta aika hitaasti. Mutta viime aikoina mielestäni on ollut monia tapauksia, joissa selvästi myöskin poliisi on tunnistanut ja lähtenyt tutkimaan ihmiskauppaa. Kuten sanoin, niin ihmiskauppa on siinä mielessä hankala, siis vaikea tutkittava, koska ei tietenkään lue ei kerjäläisen tai prostituutiossa olevan henkilön niin kuin otsassa lue, että olen ihmiskaupattu tai olen orja, niin. vaan hän voi hyvinkin, varsinkin jos hän on ulkomailta, tulee maasta, jossa ei voi luottaa viranomaisiin, niin ei hän uskalla kertoa sitä oikeasta tilanteestaan. Hän ei kerro siitä, että häntä uhkaillaan tai että hän ei ole vapaa lähtemään sitä tilanteesta tai mistä hän tulee. Ja voi ihan hyvin olla, että hän jopa valehtelee poliisille. Monessa maassa itse asiassa poliisi on myöskin sekaantunut ihmiskauppaan. Se on hyvin tuottoistaa bisnistä. Ja siinä mielessä tietenkin poliisille on suuri haaste nähdä tällaisia indikaattoreita. Oppiminen. Aivan. Ja muita maita voi kyllä oppia. Ja tietenkin me tiedämme kaikki, että Euroopassa kerjäämisessä on paljon myöskin järjestäytynyttä rikollisuutta. Siellä on myös ihmiskaupan uhreja, mutta ei kaikki tietenkään ole. Että pitää lähteä tutkimaan, kun näkee
vai sellaisia tilanteita, että tässä voisi olla kysymyksessä. Ja tietenkin naisten asema ja lasten asema on aivan erityisen haavoittuvainen. Ja monessa tietenkin tilanteessa nämä naiset, jotka tulee esimerkiksi joku suun miehen kanssa tai aivan vieraiden miehen kanssa, niin joku mies voi ohjata aika isoakin joukkoa naisia. Ja tietenkin jos nämä naiset koko ikänsä ovat tottuneet, että he ovat tehneet jollekulle muulle töitä, eivätkä ole saaneet itse esimerkiksi tästä kerjäämistienestistä yhtään rahaa tai että he joutuvat maksamaan muille rahojansa, niin eivät he välttämättä näe, että tämä tilanne juuri täällä Suomessa on kovin erilainen kuin ennen, että siitä pitäisi tehdä poliisi-ilmoitus. Täällä oli yleisökysymys. Joo, mä haluan tietää, että mitä mieltä sä olet, mitä sille voisi tehdä ihan käytännössä tämä kerjäläisongelma, joka Suomessakin nyt on ollut esillä ja muualla Euroopassa aika voimakkaasti. Sivusit sitä vähän jo, mutta siellähän on myöskin se, että ne on lukutaidottomia aika monet näistä ihmisistä ja se jatkuu se sukupuolesta toiseen, koska siellä on sitten näitä pienempiä lapsia, joita otetaan mukaan tähän, eivät hekään pääse kouluun. Mitä sille voisi esimerkiksi Suomessa tehdä? Tässä oli siis kysymys, että koska nämä on usein niin kuin oppimattomia ja lukutaidottomia ja siellä on lapsia, niin mikä olisi sinun tämä tällainen tapa? Miten sä, niin kun, jos sulle annettaisiin tämä mandaatti, että tee jotain, mitä tekisit? On monia asioita, joita voi tehdä. Niin ensinnäkin on tärkeää, että meillä on perustettu tällainen Global Clinic Helsingissä, joka itse asiassa auttaa, jossa on lääkäreitä ja myöskin joitakin juristeja, jotka antaa sitten neuvoja, mitkä ovat sinun oikeutesi ja johon voi tulla siis ihmiset ilman, että he ilmoittaa henkilöllisyytensä tai että heillä on papereita tai että ilmoitetaan viranomaisille. Ja siellä on ollut paljon asiakkaita, myöskin lapsiasiakkaita, joilla on ollut HIV esimerkiksi. Ja he saavat sitten aivan sitä ensiapua, terveyspalveluja ja ehkä heitä sitten neuvotaan eteenpäin. Mutta sen lisäksi tietenkin niin pitäisi olla enemmän neuvontaa siitä, että mitä he tekevät tämän tilanteen jälkeen. Ja mun puhelin soi tuolla kassissa. Ja siinä mielessä tarvitaan kyllä, että viranomaiset ymmärtäisi, että ihminen, jos on täällä Suomessa, kun hän on täällä, niin kyllä hänestä pitää kantaa myöskin vastuuta niin, että lasten oikeudet turvataan. Me ollaan totuttu siihen, että kun me ajatellaan köyhimpiä maita maailmassa, niin me sanotaan, että myöskin köyhimmissä maailmassa niin pitää lapset päästä kouluun. Tsunamin jälkeen puhuttiin, että tärkeintä on, että koulut rakennetaan uudelleen ja että kaikki lapset pääsee kouluun, koska se on sellainen turva lapsen ympärillä. Ja siinä mielessä, jos täällä oleskelee lapsia perheen kanssa kerjäämässä, niin kyllä meidän viranomaiset täytyy puuttua siihen, että lapsi ei ole koulussa. Ja sitten tietenkin on eri vaihtoehtoja. Joko perhe lähettää takaisin, jos lapsella on koulupaikka jossain kotimaassaan, perheensä kanssa tietenkin, tai sitten hänelle jollain tavalla järjestetään täällä jonkinnäköistä kouluopetusta. Voi olla, että ei se tietenkään... Lapsista aloittaisi. No siis, sitten nämä naiset? Mielestäni se kuuluu sitten tietenkin siihen, että kun lapsista huolehditaan, niin naisistakin täytyy huolehtia. Että ei voi ajatella, että erottaa esimerkiksi äidit ja lapset, vaan kyllä naisiakin täytyy sitten, heille täytyy antaa terveysneuvontaa, ehkä oikeudesta neuvontaa, että mitkä heidän oikeudet ovat. Mutta se on haastava tilanne, koska jos ei ole tarjottavana mitään parempaa elämää, niin voi vaan sitten antaa sellaista välitöntä neuvontaa ja tällä hetkellä ohjausta. Se tuntuu olevan niin kuin levällään, että mitään ei tehdä, että ihmiset vaan ajattelee, että kai ne nyt ymmärtää lähteä pois. Niin. Mitä mieltä, oletko sitä mieltä, että meillähän on, kun ajatellaan ihmiskauppaa, niin siihen liittyy hyvin paljon seksiorjia. Ja poliisi on sitä mieltä ja monet on sitä mieltä, mä aina vaan katson televisiosta, että tänne tullaan mielellään ja itse asiassa on näitä henkilöitä, jotka katsoo, että jos prostituutio kielletään, niin se on kaikkein pahinta näille prostituoiduille. Kun mä oon taas sitä mieltä, että parasta mitä prostituoiduille voidaan tehdä on se, että koko homma kielletään. Niin silloin nämä nuoret naiset hakeutuvat kunnon töihin. Mitä mieltä sinä olet? Naiset hakeutuisi ihan varmasti toisiin töihin, jos heillä olisi mahdollisuuksia. Että on hyvin harvinaista, että ihmiset valitsevat prostituution vapaaehtoisesti.
Mutta ymmärtää, että jossain vaiheessa, jos koko elämän aikana on ollut tällainen tilanne, että se on ollut se ainoa elinkeino, niin jossain vaiheessa ihan siis itseselviytymiskeinona alkaa hyväksyä sen ja alkaa ajatella, että tämä on ihan ok. Ja siinä mielessä auttaminen on tärkeää, että pystyy niin kuin vakuuttamaan henkilöä, että hänellä on jotain muita mahdollisuuksia, tarjoaa hänelle jotain, miten hän oppii jonkun ammatin tai jotain töitä tai missä hän voi auttaa sitten muita ihmisiä, jotka ovat hyväksikäytettyjä. Prostituutiossa on erittäin paljon väkivaltaa ja hyväksikäyttöä, vaikka se ei aina olisikaan orjuutta tai ihmiskauppaa. Mutta sitäkin on. Ja myöskin Suomessa. Et Suomessa on paljon enemmän kuin mistä me tiedämme. Ja poliisi kertoo, että suurin osa itse asiassa on ohjattua ulkomailta. Että suuret velat pitävät nämä naiset kiinni siinä työssä. Heillä ei ole mitään näkymiä maksaa takaisin näitä velkoja muuten kuin prostituutiossa. He pelkävät näitä rikoksentekijöitä tai sitten he eivät tiedä, mitä muuta voisi tehdä. Ja yksi sellainen haaste on kyllä, joka myöskin koskettaa tätä väkivaltaa, suoranaista perheväkivaltaa tai kodissa tapahtuvaa väkivaltaa, on esimerkiksi naiset, jotka avioituu suomalaisen miehen kanssa ilman, että ehkä on kovin pitkää, tuntee kovin pitkään. Ja monesti päätyy maaseudulle hyvinkin eristetyiksi. Voi olla, että he itse asiassa eivät saa edes mennä ulos ja heitä kohdellaan huonosti, koska itse asiassa ehkä mies on hakenut jotain muuta kuin rakkautta. Hän on ehkä hakenut enemmän sitten kodinhoitajaa tai sitten omaa sitten tällaista hoivaa. Tai nämä naiset, omaa seksiorjaa. Niin, joskus. Ei tietenkään aina. Ei voi yleistää. Tämä on hyvin vaikea sen takia. Mutta jos nainen esimerkiksi hänen kohdistuu väkivaltaa, niin hän tietenkin pelkää, että hänet heitetään ulos maasta, jos hän jättää miehensä. Ja hän ei ehkä osaa kieltä. Ja varsinkin, jos hän on vain jossain eristetyssä maaseudulla, niin hän ei opikaan ehkä mitään muuta kieltä. Hän ei edes pysty hakemaan apua. Että sen takia on tärkeää, että meillä on tällaisia matalan kynnyksen paikkoja. Meillä on esimerkiksi järjestöjä ja yhdistyksiä, kuten Monika-naiset, jotka auttaa esimerkiksi maahanmuuttajanaisia, kun he ovat pulassa. Ja Monika-naisissa on mielenkiintoista, että he kertovat, että kun naiset ottaa yhteyttä, niin he harvoin kertoo esimerkiksi seksiorjuudesta tai väkivallasta. He voivat kertoa ehkä jostain pienemmästä ongelmasta ja vasta sitten 5. tai 6. kerralla uskaltaa kertoa, että itse asiassa tilanne on aika vakava. Tähän prostituutioon niin asia, mikä hyvin harvoin ihmisille tulee mieleen, niin siihen liittyy nykyisin hyvin voimakkaasti AIDS. Ja että ne maat, joissa on eniten prostituutiota, kuten Intia, maailman eniten AIDS-tapauksia on Intiassa, niin siellä on eniten myöskin prostituutiota ja lapsiseksiorjia, että 12-vuotiaat ja 8-vuotiaatkin jo joutuvat siihen. Ja toinen lähellä Euroopan unionin maista, jossa on eniten AIDSia, on Viro. Ja Pietarin alueella, aivan, myös lähialueella. Juuri tämä Narvan alue siellä ja niin edelleen. Ja kun ajatellaan, että jotkut nuoret naiset menevät Viroon tekemään itsellensä silikonrinnat ja sitä naureskellaan ja sitä arvostellaan, niin kuinka moni nuori mies menee hakemaan itsellensä HIVin ja AIDSin Virosta. Ja edelliset silikonrinnat tyttö maksaa itse, mutta nämä HIVin maksaa sitten meidän valtiomme. Mutta kun sanoit tästä Intiasta, niin itse asiassa ja lapsiseksistä ja lapsiprostituutiosta tai itse asiassa seksuaalista väkivallasta, joka kohdistuu lapsiin, koska eihän lapsi voi olla prostituutiossa. Hän valitse. Ei kukaan 8-vuotias lapsi valitse, että hänestä tulee. Hän haluaa prostituoituksi. Ei, mutta HIViin, niin itse asiassa lapsella, nuorella tytöllä on 40% suurempi riski saada HIV, koska tietenkin se seksi on niin paljon väkivaltaisempaa, että hänen tarttuminen, HIVin tarttuminen on erittäin suuri riski. Kun sain tämän Yhdysvaltain ulkoministerin tämän ihmiskaupan vastaisen palkinnon tästä minun työstäni, niin tapasin siellä myöskin toisen palkinnon saajan, joka oli nuori nainen Nepalista. Ja me seistiin siellä tällaisella korokkeella, kun me vastaanotettiin palkinnot. Meitä oli 10 eri henkilöä ja
Ja tämä nainen Nepalista oli tietenkin tällainen pieni, hentoinen nainen, ja mä näin oikein, että minä olen saanut paljon parempaa ruokaa kuin hän, koska olen kasvanut pidemmäksi, mutta silti hänestä uhkui sellaista suurta voimaa. Ja mielettömän koskettava oli se, miten hän jaksoi olla niin vahva, koska hän kertoi, että hän itse asiassa on ihmiskaupan uhri. Hän on 14-vuotiaana, hänet kidnappattiin Intiaan ja hän oli puoli vuotta bordellissa, kunnes sitten sattumalta viranomaiset vapautti 200 naista sieltä ja tyttöä sieltä bordellista. Ja tämä nainen kertoi, että hän tänään sitten auttaa muita, koska Nepalin ja Intian rajan yli kulkee sellainen virta naisia jatkuvasti, jotka houkutellaan, tai sitten perheet ovat myyneet tai lähettäneet bordelleihin töihin, tietenkin ilman näiden naisten tai tyttöjen suostumusta. Ja hän itse asiassa seisoo järjestön naistensa kanssa siellä rajalla ja yrittää niin kuin pohtia, että kuka on sen näköinen, että he kulkevat esimerkiksi kolme tyttöä yhden miehen kanssa ja yrittää käydä niin kuin päästä siihen väliin ja käydä juttelemassa tyttöjen kanssa ja kertoa, että tiedättekö te, minne te olette menossa. Se oli erittäin koskettava tarina tämä. Ja hän kertoi myös, että juuri silloin, kun hän oli lähtenyt Nepalista, niin hänen 10-vuotias tyttärensä oli hävinnyt. Ja hän oli varma, että tämä tyttö oli myöskin kidnappattu bordelliin, mutta onneksi hän sai tietää sitten ennen kuin hän tuli Washingtoniin, että näin ei ollut, vaan hän oli ollut siellä sisäoppilaitoksessa tai miten se nyt on jossain, missä he asui, kun he kävi koulua ja hänellä oli sattunut joku onnettomuus ja tieto ei sitten ollut kulkenut. Mutta hän luuli, että samat rikolliset, joita vastaan hän oli todistanut, siis omassa tilanteessaan, olivat kostaneet hänelle sen. Se oli se elämä, mitä hän eli jatkuvassa pelossa siitä, että kukaan nainen ei ollut turvassa, ei hänen tyttärensä, mutta ei myöskään hän itse. Kun mä kuuntelen Eevaa tässä, niin mua niin ihmetyttää, että miten harvoin meidän mediamme käsittelee näitä asioita. Pitäisi käsitellä, pitäisi ymmärtää, että kun, ja oppia näkemään nämä signaalit myöskin. Siellä oli yleensä kysymys. Oli ja tosi ehkä niin pätevä oli kuin niin alle, mutta siis se vaan tarttui mun korvaan, että prostituutio pitäisi kieltää, jotta tytöt menisivät kunnon töihin, mutta eihän se niin mene. Eihän tytöt menee mieluummin kunnon töihin, jos mitä on. Jos taas kunnon töitä ei ole, niin silloin osa menee prostituutioon, vaikka se olisi kuinka kiellettyä. Näin se menee, ikävä kyllä. Vaihtoehtoja pitää olla tietenkin. Niitä kunnon töitä pitää olla, jotta tytöt niihin voisi mennä. Se ei ole kyllä ihan näin. Että tämä on miehen näkökulma. Naisnäkökulma on kyllä toinen. Että Millä tavalla miesnäkökulma? Minä olen varmasti aivan, siis minä vastustan prostituutiota. Totta kai, joo, mä uskon sen, mutta mä tarkoitan sitä, että kyllä se kynnys, ei se kynnys näin matala ole. Että mä en nyt saa duunia, niin mä rupeekin nyt myymään sitten itseäni. Että se ei ole näin matala. Että jos se on laissa kielletty, niin se on silloin rikos. Ja silloin siihen tulee vielä yksi askel lisää. Että siis tämä seikkailun halu, joka saattaa joskus naiveilla, nuorilla tytöillä olla, se poistuu, koska se on laissa kielletty. Mä itse ajattelen ehkä niin, että ei ole hyvä tässä tilanteessa tehdä rikokseksi sen naisten prostituutiossa oleminen, mutta toisaalta haluaisin, että ne, jotka käyttää hyväksi naisia prostituutiosta, heidät asetettaisiin vastuuseen. Totta kai, että se olisi ainakin, niin kuin Ruotsissa. Ruotsissa on kriminalisoitu ostaminen. Niin, koska ja se on se tärkeä ja varsinkin jos ajattelee, että monet ihmiset ovat aika vaikeassa tilanteessa, niin tavallaan he joutuvat sitten toistamiseen sitten niin kuin rangaistuksi siitä. Mutta tietenkin ihaninta olisi, jos voisi kieltää koko prostituutio, mutta mä ajattelen, että pitäisi lähteä kyllä tästä markkinasta. Että se on, jos ajattelee, että miten voi vaikuttaa prostituution vähenemiseen tai ihmisten hyväksikäytön vähenemiseen, niin kyllä se on ehkä ne ihmiset, joiden elämä ei ole tästä päätöksestä kiinni, ne, jotka aika kevein niin kuin,
perustein lähtee, vaan käyttää hyväksi, niin he voisi itse asiassa aika helposti valita sen pois. Ja sen takia että heihin pitäisi vaikuttaa. Ja ennen kaikkea ehkä myöskin mediaan, että me elämme tämmöisessä pornograafisessa ympäristössä. Niin. Ja tavallaan tehdään sitä ikään kuin se ei olisi Netti mitään on vakavaa. täynnä pornoa ja siis tämä tämmöinen pornografian tällainen siis käyttäminen ja se osa niin kuin jokapäiväistä elämän elämyksiä, niin herättää minusta myöskin se, että okei, sitten on ihan luonnollista, että on sitten ryhmä naisia, joita voidaan käyttää. Että minusta siis ajatus, että naista voi ostaa, niin on jo siis aivan järkyttävä. Niin on, ja se lähtee siitä, että ikään kuin nainen olisi esine Aivan, tai käyttötavara, näin. että nainen ei ole... Tai lapset, tai pienet lapset. pojat. Joo, aivan, Nehän pojatkin ovat myöskin mukana. aivan oikein, enenemässä määrin. Joo, totta. Mennään takaisin tähän presidenttivaalikampanjaan ja jälleen tähän asiaan, jota on sinulta aikaisempaakin kysytty viimeksi eilen, että minkä takia meillä on nyt 2 naisedustajaa tässä presidentinvaalikampanjassa. Te olette ihan hämmillä. Niin, hyvä kysymys. Joku sanoi, että ehkä me ollaan niin huonoja, että me ei pärjätä. Niin, että onko niin, että kun meillä on ollut 12 vuotta nainen presidenttinä, niin se ei innosta naisia äänestämään uutta presidenttiä, naista. Vai mistä se johtuu? Että mä voisin ihan kysyä täältä yleisönkin joukosta, että mikä tämä tilanne on. Niin. Mikä on sinun vastauksesi? Siis mä ajattelen, että se ei ole pelkästään presidenttivaaleissa, mutta tasa-arvokysymykset on viime aikoina olleet hyvin taka-alalla. Ja se on tietenkin osittain meidän naisten oma syy, että me ehkä tuudittautumme sellaiseen ajatukseen, että me olemme jo päässeet tosi pitkälle ja ajattelemme, että ei tarvitse niinku taistella sen puolesta, että voisi... Eniten taistellaan, kun otetaan nämä 3 nobelistia Jemenistä. Ja esimerkiksi Eeva Ahtisaari, kun lähti tähän kampanjaan mukaan, hän on niin suloinen ihminen, ja hän sanoi vaan, että kun hän näki nämä 3 naisnobelistia, niin hän ajatteli, että kyllä täytyy uskaltaa, että hän ei voi jättäytyä tästä pois, että hän haluaa olla näissä maissa ovat naiset kaikkein vahvimpia. Kun otetaan joku Jemen, otetaan Egypti, otetaan Afrikan maat, Kongo ja niin edelleen. Ja tässä ihan lopussa tuolla jo avustaja näyttää erilaista paperia. Että aika. Niin kun mä ajattelen tällaisia naisia kuin Angela Merkel, Christine Lagarde, Margaret Thatcher, Vigdis Finnbogadottir, Hillary Clinton, Turkin ensimmäinen pääministeri Tansut Siller, Irlannin entinen presidentti Mary Robinson. Tällaisia nimiä on tuolla pitkin maailman lehdistössä ja mediassa. Ja meillä ei ole, Elisabeth Rehn on ainoa, joka pääsee niin kuin jollain tavalla tähän samaan piiriin. Ja kuitenkin meillä naisilla on kaikki mahdollisuudet opiskella niin kauan kuin vaan päässä kestää harmaita aivosoluja. Ja yhteiskunta niin kuin kannattelee naisia. Ja meillä ei ole tämmöisiä taistelijoita ollenkaan. Mistä se johtuu? Mutta kyllä se kertoo siitä, että jos katsoo meidän yhteiskuntaakin, niin ei meillä naisia ole niin riittävästi vielä korkeissa asemissa. Et jos ajattelee, tällä hetkellä keskustellaan taloudesta hyvin paljon. Mutta kehitysmaissa ei ole ollenkaan, silti ne taistelee. Ja silti, joo, totta. Mutta että mä uskoisin, Turkissa on enemmän, kuulkaa, naisia kadulla taistelemassa oikeuksistaan kuin täällä. Niin. Vaikka sielläkin itse asiassa nyt kun katsoo arabikevään, mitä siellä tapahtuu, niin tällä hetkellä tuntuu siltä, että naisetkin on riski, että naiset työnnetään sivuun. He olivat taistelemassa tämän niin kuin vallankumouksen puolesta, mutta tällä hetkellä ei Egyptistä esimerkiksi näytä kovin hyvältä. Ja meidän pitäisi siinä olla mukana. Ei ole. Ne on vaan jonkun tyylin takana. Mutta ei mekään olla annettu. Mutta me luullaan, että ehkä me myöskin ajatellaan niin, että mies tai nainen kumpikin ajaa näitä asioita. Ei, kun se on tämä pehmoyhteiskunta, jossa pitää olla pehmeä. Jossa pitää olla pehmeä. Olla. Ja heti paikalla, jos nainen nousee ylös ja lyö nyrkin pöytään, niin se on akka. Niin.
Joo. Niin, voi olla. Vaikka minusta sanottiin kyllä tänään tuolla City Radiossa, kun kävin haastattelussa, että mä olen tylsä ja väritön, niin mä ajattelin, että okei, että ihan hyvä joku sanoo niin, että ei kaikki sano, että on vihainen täti. Mutta kyllä mä luulen, että se on kuitenkin sitä, että meillä kuitenkin tällä hetkellä jollain tavalla ajatellaan, että kun talous, niin silloin miehet puhuu. Ja kun on taloudellisia ongelmia, tuntuu, että se on se ainoa asia tällä hetkellä politiikassa niin kuin agendalla, niin vanhat miehet tietää, että ehkä tuntee turvattomalta, niin silloin yleensä valitaan niin kuin konservatiivisesti, valitaan ehkä se vanha mies. Ja silloin kun eletään parempia aikoina, niin uskalletaan valita se uudistava ja tulevaisuuteen näkevä nainen tai nuorempi tai sellainen ihminen, joka ajattelee mulla on vähän toinen eri tavalla. näkökulma siihen. Okay. Ja mun näkökulma on se, että yhä edelleen naiset, jotka tietävät, niin ajattelee, että se riittää. Se ei riitä, että tietää. Pitää näyttää ja kertoa, että tietää. Ja pitää asettaa kyseenalaiseksi muut. Ja sanoa, että sä et tiedäkään yhtä hyvin kuin minä. Ja nimenomaan miehet. Että tämä ominaisuus, niin se koetaan yrkyrimäisenä. Mutta ilman tätä ominaisuutta kukaan ei tiedä, että nainen tietää. Ei. Eikä tiedä, että nainen haluaa esimerkiksi presidentiksi, joka Aivan, sanoo sitä, ja pyrkii. että haluaa. Ja niin kuin esimerkiksi sanoin sinulle puhelimessa, että tässä nyt kaikki pilkkailee, että ollaan tästä niin kuin peränpitäjiä näissä gallupeissa. Mutta kukaan ei muista sitä, että Mitterrand pyrki 3 kertaa presidentiksi, ei vihdoin pääsi. Ja Niinistö on kehissä mukana toistamiseen. Niin. Että tämä on tällainen niin kuin ensimmäinen kerta, jossa sä vähän noin niin kuin touch ground ja näet, että mikä tässä puree. Ja sitten 6 vuoden kuluttua käyt potkaisemassa ulos tuolta Mäntyniemestä ja asetut sinne taloksi. Niin, voi olla. Ja kyllä mä ajattelin, mä tsemppaan vielä, tässä on 3/3 itse asiassa äänestäjistä, ainakin gallupien mukaan, ei ole vielä päättänyt, ketä äänestää. Ja jos katsoo nyt kaikkia, niin itse asiassa kaikkien luvut, paitsi Niinistön, on aika matalia, yllättävän matalia. Ja 3/3 ihmisistä, me laskettiin oliko se nyt 1 miljoona ihmisiä, mitä me laskettiin, että se oli niin. Pitäisi saada naiset he ratkaisee. Naisethan tämän ratkaisevat. Et sen asemasta, että he äänestää näitä vanhoja miehiä, niin äänestävät nuorta naista. Minä menen huomenna äänestämään ennakkoon sinua niin, että se on varmasti tehty. Kiitoksia. Tosi paljon kiitoksia. Kiitoksia Lenita. Oikein hyvä juttu. Joo, koska siis jos me haluamme muutosta, niin meidän on itse otettava ja annettava se ainut, mikä meillä on tällä kertaa, se ääni. Ja vaalien jälkeen itse asiassa ei voi sitten harmitella, koska silloin se on tehty. Aivan, sitten menee vielä 6 ja myöskin vuotta. sinä, niin tässä täytyy vielä tsempata vaan. Ja tulee toiset kierrokset vielä ja niin edelleen. Mulla on ollut hirveän suuri ilo haastatella Eevaa pariin otteeseen. Ensimmäinen kerta haastattelit ministerit. Kyllä, ja joo. Yhdessä Soininvaaran kanssa. Ja luin Helsingin Sanomista, että Eeva Biaudet sanoi, että Soininvaara on sovinistinen byrokraatti, teknokraatti. Niin mä ajattelin, että tuossa on kunnon nainen. Tuossa on nainen, joka sanoo mitä ajattelee. Ja soitin heti ja sanoin, että tällaista kirjaa kuin Naaras Energia, että tulisitko mukaan. Kirjaan, jossa yhtenä, jota haastattelin, on myöskin Christine Lagarde, tämän hetken siis IMF:n pääjohtaja. Ja tämä kirja on nyt saatavilla Elisa tässä kirjakaupassa ja sen löytää menevällä Elisan osastolle ja klikkaamalla Naaras Energia, niin sieltä tulee Eeva heti paikalla Pohjan Akan mantterin perijät otsikon alla. Ja sitten se jatkuu vielä, että Aquila non captat muscas, joka tarkoittaa kotkat eivät pyydystä kärpäsiä.
Ja tähän sarjaan Eeva kuuluu, että kaikki nuoret ihmiset, jotka osaavat käyttää näitä hienoja laitteita, kuten minä tässä, niin siitä ostamaan maksaa erittäin vähäisen. 10 saa koko kirjan. Ja Eevan haastattelu on erittäin mielenkiintoinen. Musta tuntuu, että nyt voidaan antaa ehkä yleisölle kysymysmahdollisuuksia. Ole hyvä. Aloitan kysymyksen teistä. Puhuitte alussa miesten palkitsemisjärjestelmästä. Tarkoitatteko se on roomalaista oikeutta, eli suosikkijärjestelmää, eli hyvävelijärjestelmää, josta johtuen tasa-arvo on Suomessa ja kautta maailman pelkkää sanahelinää. Tämä ei todellisuudessa ole. Tästä päästään jatkokysymykseen. Puhuitte alussa turvakotijärjestelmästä. Eikö tämä ole juuri hieroutuneen maailman tulos? Miksi naisten tai miesten tarvitsee lapsen kanssa lähteä turvakotiin, kun se rikollinen on siellä kotona? Eikö todellisessa oikeus- ja hyvinvointivaltiossa puututa niin ihmisten toimesta, olemme sitten naisia tai miehiä sukupuoleltamme, ja viranomaisten kanssa yhteistyössä ne rikolliset pistetään vankilaan, jolloin turvakotijärjestelmää ei tarvita? Tämä olikin kysymys, joka jäi vähän kesken juuri siitä, että meillä lainsäädäntö on täynnä tällaisia merkillisyyksiä, että meillä suojellaan rikollisia ja syyttömät kärsivät. Mutta myöskin se, että kun ajattelee tämän päivän uutisia jälleen tämmöisestä valtavasta, kauheasta tilanteesta, niin on varmaan signaalit olemassa tällaisten miesten, niin kuin jotain heidän päänsä sisällä tapahtuu. Ei se ole ensimmäinen kerta, että miten voidaan ennakoida ja ottaa nämä miehet hoitoon ennen kuin ne panee koko perheen kalmistoon. Siis lainsäädäntöhän itse asiassa on muuttunut siten, että tänään voidaan velvoittaa mies muuttamaan pois kotoa, että ei voidaan niin kuin tehdä lähestymiskieltoja, mutta se on tietenkin käytännössä aika hankalaa. Ja valitettavasti ajattelen niin, että vaikka ehkä onnistuttaisinkin tekemään niin ehkä se kuitenkin tarvitaan se ensimmäinen hätäpaikka, minne voi lähteä. Parhaimmassa maailmassa tietenkin niin ihmiset sais apua paljon varhaisemmassa vaiheessa, jossa voitaisiin puuttua heti ensimmäiseen väkivaltaiseen merkkiin, joka tapahtuu ja asettaa mies sitten vastuuseen. Mielestäni se on ihan oikein. Se, mikä on huolestuttavaa Suomessa on, että jostain syystä Suomessa esimerkiksi tuomitaan väkivallan tekoja aika lievästi. Se koskee sekä miesten ja naisten ja miesten ja miesten välisiä, mutta tietenkin ihan varsinaisesti seksuaalirikosten ja naisiin kohdistuvaa. On luvattu maa. Joo, no, toivottavasti se ei olisi sitä. Tässä masentuu tulee välillä, kun lukee näitä tuomioita, niin tulee mieleen, että tämä on niin kuin raiskaajien luvattu maa. Tänne vaan, niin täällä saa kaikkein vähimmällä pärjää. Ja olen käynyt tästä esimerkiksi keskustelua myöskin valtakunnan syyttäjän kanssa, joka myös näkee tämän ongelman ja me ollaan pohdittu sitä, että mitä sille voisi tehdä, mutta se kyllä edellyttää mielestäni myös lainsäädäntömuutoksia. Ja oikeusministeriössä tällä hetkellä on meneillään, jos mä muistan nyt oikein, tällainen paketti, jossa pohditaan uhrin asemaa ja muutenkin näitä väkivaltarikoksia. Ja mä toivon, että sen osana pohditaan, koska se ei ole missään suhteessa. Että en hae tällaista amerikkalaista järjestelmää, jossa saa 150 vuotta vankilaa. Kysymys ei ole siitä. Minusta se on aika hyvä. Ei ainakaan tule häiritsemään. No ei, joo. Ei. Mutta siis ihan normaalikin riittäisi, siis suomalaisen rikosjärjestelmän mukaan, mutta että samalla ettei saa ainakaan vähemmän kuin jostain talousrikoksesta. Että tällä hetkellä joku äänestäjä, itse asiassa me saatiin juuri postia, joka lähetti yhden lehtileikkeen, jossa lapsen törkeästä seksuaalisesta hyväksikäytöstä joku oli saanut vain 10 kuukautta ehdollista vankeutta. Minusta se oli kuohitsemisen aihe. Se oli aivan kohtuuton niin kuin mitätön seuraamus. Ajatellaan sivistysvaltiota. Niin. Onko se sivistysvaltio? Niin, ja kysymys oli ihan lapsesta. Että siinä mielessä että tämä on kyllä keskustelun paikka, että me ollaan jollain tavalla, hyväksytään sosiaalisesti väkivalta meidän yhteiskunnassa. Ja se on yksi lähtökohta, että pitää ryhtyä
niin kuin tuomitsemaan sekä sosiaalisesti, mutta myöskin oikeuslaitoksen sen vahvemmin. Ja jos puhutaan ihmiskaupasta, niin kysymys on ihan sama asia, että mieluiten nähdään, että on kysymys jostain muusta, lievemmästä rikoksesta, jotta ei saisi niin paljon tuomioita. Että ei nähdä, että ihmiskauppa on niin vakava rikos, että se oikeasti siihen sisältyy väkivaltaa, mutta myöskin vapauden riistoa, hyväksikäyttöä, uhkailua, väkisin makaamista. Siihen sisältyy valtava määrä jo itsessään vakavia rikoksia. Ihmisen elämä tuhotaan täysin. Niin tuhotaan. Lapsen elämä esimerkiksi tässä tapauksessa, se on täysin tuhottu sen jälkeen. Mutta Suomea pidetäänkin varsin väkivaltaisena maana. Eikö tämä ole niin herättä? Ja myöskin tässä jälleen paljon enemmän presidentti pitäisi tulla sieltä Norsulutornista ulos ja lyödä nyrkkipöytään ja sanoa, että tehkää jotakin. Niin. Tämä ei ole siitä. Aivan. Että eikö tämä on epäoikeudenmukaista. Jos on arvojohtaja, niin silloin pitää arvoja johtaa. Kyllä. Ja pitää uskaltaa käydä keskustelua myöskin vaikeista kysymyksistä. Kyllä. Myöskin silloin, vaikka ei ole, likoon. ja myöskin vaikka ei ole sitä yhtä oikeaa vastausta. Että se, että on vahva johtaja, niin mielestäni ei välttämättä tarkoita sitä, että tietää kaikki vastaukset. Vaan kyseenalaista. Niin, ja kutsuu keskusteluun ja nostaa asioita pöydälle niin, että niistä lähdetään pohtimaan niiden ratkaisuja. Ja se on tietenkin se lähtökohta, muuten ei voi muuttaa mitään. Ja jos ajattelee, että niin kuin hyvä yhteiskunta on se yhteiskunta, jossa jokainen ihminen niin kuin arjessaan tuntee sen turvallisuuden tai ne ihmisoikeudet, niin silloin ajattelee myöskin, että tällaiset tapaukset on tärkeitä yhteiskunnallisesti. Mutta jos lähtee katsomaan niin kuin päätöksentekoa vain, että tilastollisesti ja suuria määriä tai että mikä on niin kuin merkittävää volyymin kannalta tai suurien tulojen, niin silloin ehkä ei näe näitä asioita, jotka ovat hyvin keskeisiä ihmisten elämässä. Ja siinä mä luulen, että naisnäkökulma on aina erilainen. Oikeudenmukaisuuden tunne niin, että ihmisellä on niin kuin oikeus hänen puolellansa, niin se on hyvin suuri tarve ihmisen hyvinvoinnissa. Että jos hän tuntee, että tämä on epäoikeudenmukaista, että pedofiilit meuhkaa tuolla lastentarhoissa ja kuoleman sisaret tappaa vanhuksia vanhainkodeissa ja sitten on nämä raiskaajat ja nämä pahoinpitelijät, niin sitä rupeaa miettimään, että mikä maa tämä Suomi oikein on. Mutta se lähtee itse asiassa, tässähän puhuttiin tosi vakavista, ihan just vakavista, tosi vakavista rikoksista, mutta itse asiassa se ajattelu lähtee mielestäni myöskin, jos ajattelee syrjintää, että on tärkeää, että se uhrikin saa, että joskus voi olla vaikea saada niin kuin korjattua se, että jotain henkilöä on syrjitty. Voi saada ehkä korvausta tai hyvitystä, mutta silti se loukkaus tuntuu aina ihmisessä. Ja mielestäni tällaisessa tilanteessa, mitä me voidaan tehdä, on tärkeää asettua sen uhrin puolelle, osoittaa, että hei, että toi oli oikeasti väärin, että me ei hyväksytä tätä. Ihan samalla tavalla esimerkiksi seksuaalirikoksissa, niin kun uhrit usein tuntee, että heitä syyllistetään siitä. Ja teidät on häpeissä. Niin on todella tärkeää, että he saavat tämän niin kuin tunnustuksen, että heillä ei todellakaan ollut mitään syytä tässä tämän rikoksen. He ovat oikeasti rikoksen uhria ja syy on kokonaan toisen harteilla. Että se auttaa sitten että ihminen selviytyy tällaisista tilanteista. Se on todella tärkeää. Jo, jag skulle ställa en fråga på svenska om det är okej. Jo, det går bra. Alltså det indirekt hörde ihop med det som vi har diskuterat nu om speciellt just med kvinnor och våld och så vidare. Jag har funderat på det här som så mycket diskuteras nu i offentligheten, klyftorna mellan alltså fattigdomen, klyftorna mellan de rika och de fattiga i vårt samhälle. Och det är väldigt ofta just kvinnor, ensamförsörjare, som är de här fattiga. Att de är ensamförsörjare kan ju ha att göra just med det här med våld i familjen och så vidare. Och där undrar jag, Tarja Halonen tog upp i sitt nyårstal om klyftorna mellan de rika och fattiga och så vidare. Hur ser du på det där? Hur skulle jag vet att du kan inte stifta lagar som Men som kandidat kan man tycka allt möjligt. Om våld och prostitution. Fattigdom är ju en del av det.
Så är det. Och vi har ett ökat antal fattiga, alltså mer och mer fattiga i Finland, alltså under fattigdomsstrecket. Så hur ser presidentkandidaten Eva Biaudet på det här? Det finns några sådana. Och just det där tänkte jag just på kvinnor. Alldeles. Och det är inte bara ensamförsörjare, det är också de fattiga, ska vi säga, seniorer och pensionärerna. Det är oftast just kvinnorna som är där också därför att på grund av att de har varit hemma fortsättningsvis finns det alltså bland pensionärer, alltså kvinnliga pensionärer. När det gäller de här ensamförsörjarna så är det faktiskt så att det har jättelänge diskuterats, barnbidragen till ensamförsörjarna har diskuterats väldigt länge, och jag som minister drev på att man skulle ändra systemet, för just nu är det så att inga förhöjningar i barnbidragen har nått de som ensamförsörjare som är allra fattigast. För att man har en regel att man sammanjämkar barnbidraget och utkomststödet. Vilket betyder att de allra fattigaste, när man sätter 50 euro till i barnbidraget, så tar man bort det från utkomststödet. Precis, ja. Och när alla andra, när idén med barnbidraget är att man ger det åt alla, det har ju inte varit inkomstrelaterat, utan idén är att det ska vara för att man har barn, så är det alldeles absurt att de som är allra fattigast har inte fått någonting. Och den här borde man kapa. Så det är helt klart att man borde radikalt förhöja barnbidragen när det gäller ensamförsörjarna. Absolut. Det skulle hämta dem ur fattigdomsgruppen, kvinnorna skulle våga börja arbeta, för de skulle inte, inkomsterna skulle inte falla omedelbart. Det är helt centralt. Vad gäller de där äldre kvinnorna handlar det ju att de ofta blir väldigt ensamma och har en jätteskral ekonomi. Och där handlar det nog om att vi måste försöka se till att också gamla människor som har, att vi kan hjälpa dem som inte vill be om till exempel utkomststöd. Det är många som inte tycker att man inte täcks. Och det kanske inte bär så hemskt långt, men det är i alla fall någon hjälp. Att en sån här besökande verksamhet för äldre människor, speciellt när de är ensamma, är helt avgörande, tycker jag. För att se till att vad de behöver och hur en situation de har. Så att de inte själva ska kanske måste vara lika aktiva. Du är egentligen bättre expert på det här än jag. Ja, just det. Men att det är viktigt alltså. Vi har gjort ett beslut till exempel om att alla över 80 år, för det kommer jag ihåg för att jag var då minister, skulle få en sån här hembesök av, men jag är inte helt säker på att det fungerar riktigt. Ja, alltså det förekommer ju, men att det fungerar kanske inte. Nej, men det är naturligtvis speciellt viktigt med ensamma människor, eftersom de inte har så lätt för att söka hjälp själv. Man är ganska stolt, man har inte alltid den känslan, man är inte van att be om socialens hjälp till exempel. Och det är naturligtvis illa, det borde finnas kanske ett äldre rådgivningssystem, så som vi har barnrådgivning. Någonting automatiskt. Alldeles. Så att om man är ensam, så det är en annorlunda psykisk ställning också. Att man känns att man är ensam. Så är det, ja. Och man är alltid, fast man är stark, så sen när man blir svag, man blir sjuk eller har det jobbigt, så då naturligtvis så är det svårt. Mycket svårare om man är ensam än om man är två. Det är helt klart. 5 minuter. Ai 5 minuter. Vi har tid ennen en fråga. Olisiko sinulla kysymys? Juuri sinulla siinä. Sinä juuri. Nouse ylös ja kysy. Kiitos. Nämä oli hieman yllätyksenä. Mä pidän Eevan mielipiteistä mun voimakkaita ja hyvin arvokkaita, ja presidentti hän tulisi pärjäämään erittäin hyvin. Yksi kysymys, jos mä nyt keksisin jonkun, mä oon aika monta kysynyt jo. Mikä olisi ensimmäinen asia, mitä sinä Suomen tasavallan presidenttinä lähtisit kehittämään tai korjaamaan? Presidenttihän johtaa ulkopolitiikkaa. Se on tietenkin ne asiat, jotka ovat agendalla, mutta sen lisäksi, jotka tavallaan tulee niin kuin tapahtumista, niin haluaisin lähteä vakavalla tavalla keskustella meidän koulusta, että miten se voisi paremmin kasvattaa nuoria lapsia ja kaikkia lapsia sellaisia ihmisiä, jotka uskoo itseensä, jotka uskaltaa toteuttaa unelmiaan, jotka ajattelevat, että he välittävät muista ihmisistä, mutta että heitäkin arvostetaan tällaiseen niin kuin sosiaalisuuteen. Mä olen ollut huolissani siitä, että koulu tänään on aika sellainen,
että ne, jotka on fiksuja, kuten sinä, niin ne pärjää aika hyvin, tai vahvoja sanotaan, mutta ne, jotka jostain syystä, esimerkiksi pojat, jotka ovat vähän hulivillejä siinä teini-iässä, niin niillä on vähän vaikeuksia pysyä mukana, tai vähän arat tytöt. Mä ajattelen, että meillä on annettu vähän liikaa vastuuta nuorille. Lyhyesti tähän loppuun, että Suomihan on mitattu maailman näissä tuloksissa, että just tämä koulutustaso on yksi parhaimpia, että meillä ylittää Yhdysvaltojen tulokset. Niin millä lailla sä edustaisit Suomea nyt ulkomailla, jos sanotaan, että ei niinkään väkivaltaisena ja tällaisena, miten me nähdään itse? No siis meillä on paljon hyvää kerrottavaa Suomesta, mutta se ei tarkoita meiltä, että se niin kuin pysyy itsestään tulevaisuudessa. Ja siinä mielessä sen takia haluan miettiä, että se PISA-tulos ei yksinään riitä, koska samalla tutkimukset kertoo, että nuoret itse asiassa ei viihdy kovin hyvin koulussa. Ja samalla kerrotaan tällä hetkellä, että nuoret eivät halua oppia kieliä. Me ollaan tehty ehkä vapaaehtoiseksi aika paljon asioita ja ei ajateltu, että nuori ei ehkä siinä tilanteessa vielä ihan näe, mitä kaikkea tarvitaan. Meidän aikuisten asiaan katsoa, että nuoret oppii riittävästi, että heillä on edellytyksiä. Mutta kyllä maailmalla voi osoittaa, että yhdenvertaisuus ja tasa-arvo ja naisten asema, eli miksi on sellainen, joka antaa hyviä eväitä myös taloudelliselle vauraudelle tai hyvinvoivalle yhteiskunnalle. Kyllä on hyvin tärkeää, että me arvostelemme, me kyseenalaistamme ja lyömme nyrkkiä pöytään ja sanomme, että tämä ei käy. Ja vaikka meillä on maailman paras peruskoulu, niin se tuottaa 70 000 työtöntä nuorta, joista 35 000 on jossain, mistä kukaan ei edes tiedä, missä ne ovat. Niin jotain tässä maailman parhaassa peruskoulussa on päin helvettiä. Niin. Joo. Oletteko samaa vai eri mieltä, kun eli ihmiskauppamäärityksenä se on jokaisen ihmisen keholliseen, ruumiilliseen tai henkiseen koskemattomuuteen kajoaminen? Oletteko samaa vai eri mieltä, jos määrittelen oikeudenmukaisuuden, kenenkään oikeus ei mene toisten oikeusten yli? Jos mä saan aloittaa, niin se oikeudenmukaisuus on samaa mieltä, mutta ihmiskaupassa niin mielestäni se, mitä sä sanoit, on enemmän väkivaltaa. Mutta ihmiskauppa sitten vielä niin kuin lisäksi tarkoittaa, että joku käyttää toista hyväkseen oman voiton omassa niin kuin tarkoituksessa saada voittoa siitä, että ei vain tee pahaa toiselle, vaan tekee sen ihan sen takia, että saisi siitä hyötyä, tekee sitä niin kuin kauppana itse asiassa saadakseen voittoa. Ja vain siitä vielä voi kertoa ihan tässä lopuksi, että Siddhartha Kara, joka on kirjoittanut hienon kirjan ihmiskaupasta, kertoo, että Euroopassa niin yhden ihmiskauppauhrin, seksiorjan omistaja voittaa hänellä on voittoja noin 53 000 euroa vuodessa, voi olla jopa. Ja se on aika suuri, jos katsoo esimerkiksi, miten meidän bruttokansantuotteita per henkilö, niin aika harvat nousee tällaiselle tasolle, ehkä Norja tai ehkä Luxemburg. Mutta että se on suuri porkkana. Ja niin kauan kun rikolliset ei jää kiinni, heitä asettaa vastuuseen, he saavat näitä voittoja, vain niin kuin välimiehet joutuu kiinni. Ja niin kauan kun uhreja ei pysty auttamaan, niin heillä niin kuin tavallaan vapaa mellastaa. Ja mä oon poliisille esimerkiksi sanonut, että se, että Suomessa ei tunnisteta, niin se houkuttelee rikollisuutta. Että ei se, että otetaan kiinni ja tartutaan asiaan ja tunnistetaan, että mitä tapahtuu, niin se ei houkuta. Se tappaa sen rikollisuuden. Mutta että jollei me tunnista, niin he tietenkin tietää, että täällä on helppo toimia. Jos poliisi tulee televisioon ja sanoo, että me oltiin niin kuin, tutkittiin ja kun ei me mitään löydetty, niin me lopetettiin tutkimus. Niin kyllä se tarkoittaa sitä, että hei kaikki roistot tänne vaan, että me ei osata tutkia. Valitettavasti totta. Niin, että se ei ole niin tärkeää, koska uhrit ehkä on vain ulkomaalaisia tai sitten naisia tai jotain. Ja se on tietenkin siinä mielessä niin todella paha, että se niin vain vahvistaa sitä, että he ovat riittävän arvokkaita, että me suojelemme heitä. Ja jos ei me Eevan kanssa tässä aseteta sitä kyseenalaiseksi ja haukuta, niin ei tule mitään parannusta. Jos me vaan painamme niin kuin naiset yleensä tekee päänsä alas ja ajattelee, että minä olen vaan heikko nainen, että eihän mua kuitenkaan kuunnella. Jokaisen täytyy niin kuin, käyttää sitä kansalaisoikeutta vääryyttä vastaan. Totta. Kiitoksia.
Kiitos Eeva. Kiitos. Kiitos. Totta. Se oli loistava viimeinen sana. Paljon kiitoksia teille, hyvät ihmiset siellä netin äärellä, ja kiitoksia teille, jotka täällä olitte kuuntelemassa. Det var väldigt värdefullt att ha er här, och ni också, ni där vid datorerna, ni är värdefulla för oss. Och vi alla tycker att nummer 8 är den bästa som finns i Finland i dagens läge. Kaikki sen osaavat sen kahdeksikon piirtää. Lenita Airisto kertoi loistavan esimerkin siitä, Heti huomenna. että heti huomenna ennakkoäänestys paikalle ja sinne se 8. Oikein paljon kiitoksia teille, vahvat, hienot naiset, totuuden puhumisesta. Kiitos. Hei. Kiitoksia. Ja nyt on, täällä on vähän voileipiä vielä jäljellä ja kahvia ja